Tatin yrityskylä on oppimiskokonaisuus, jossa opitaan taloudesta, työelämästä ja yrittäjyydestä. Täällä Tatin yrityskylässä on tänään 6-luokkalaisia oppilaita ja he ovat hakeneet töitä ensin koulussa ja käyneet meidän oppimateriaalia opettajan johdolla läpi. Ja aamulla he tulevat töihin omaan ammattiin ja omaan yritykseensä. Ja he toimivat täällä tänään sekä työntekijänä, kuluttajana ja kansalaisena. Ja sen lisäksi meillä on tänään Varonan henkilökuntaa ohjaamassa, mikä on tosi hienoa. Eli he on siellä lasten kanssa tukemassa tämän päivän onnistumista. Moi, me ollaan Varona ja Varonaan me autamme löytämään töitä ihmisille ja yrityksille. Mistä tässä niin kuin näkyy tosi hyvin se, mitä me ollaan paljon sisäisesti puhuttu ja uloskin päin, että sillä työllä on niin kuin merkitys. Ja lapset aidoimmillaan niin kuin kyllä tuo sen hyvin esille, että tänäkin päivällä se on ollut mukava nähdä. Mielestäni parasta on ollut nähdä, miten innoissaan nämä nuoret on täällä eri yrityksissä tekemässä niin sanotusti työpäivää. Pääsee konkreettisesti tavallaan töiden pariin ja sitten pääsee kiinni niihin työtehtäviin, niin kyllä se semmoinen niin kuin yleinen kihelmöinti ja tunnelma on ollut niin kuin ehdottomasti parasta. Varona on jo pitkäaikainen kumppani, mikä on aina tosi hienoa, koska sitten kun se kumppanuus syvenee, niin siitä tulee vielä monipuolisempaa, että yhteistyö Varonan kanssa on toiminut todella hyvin. Ja tosi arvokasta työtä, mitä tänään täälläkin on nähty ohjaajien ja kaikkien toimesta, että sillä valmistetaan kyllä lapsia ja nuoria hyvin siihen yrityselämään ja työelämään. Ja lapset on tosi innolla mukana ja tuo semmoisen kyllä uskon tulevaisuuteen.